No niin, mitä sä ajattelit sinne mäskiin laittaa? No lähdetään nyt siitä, että näitähän on tämmöisiä valmiita jauhopusseja, missä on sekoitettu nämä valmiiksi. Ei tarvitse mitään muuta kuin vettä vaan ja sitten pyörittelee sopivaa taikinaa siitä. Näitä on vaikka minkälaisia olemassa, jos ei halua itse ruveta tekemään, niin tämä on helppo systeemi tämä. Mutta me tehdään nyt se ihan vanhoista jauhon lopuista ja tuommoisista se houkutin mäski. Ja siihen me tarvitaan tietenkin vettä. Lorautetaan sitä tonne vähän se. Tehdään nyt tommonen määrä sitä. Ja nyt tää voi käyttää vaikka minkälaisia jauhoja ja kaikki ne kaikista vanhimmat. No tässä on jotakin kaurajauhoa tämmöstä. Vanhimmat jauhosäkit mitä tuolla on, niin tyhjentelee ne tänne. Tuossa on vähän vehnäjauhoja. Täällä on vanhaa pizzajauhoakin, täällä on kaikkia tämmöisiä jauhonpohjia. Tässä on jotakin sydänmaan viljaa, en edes tiedä mitä tää on. Ja sitten pistetään sinne tuolta vielä vähän hiutaleitakin tonne noin. Minkälaista se koostumus pitää siinä olla sitten? No sillä että sitä saa pyöriteltyä semmosia pallukoita. Tää on semmoista leipomista, että tää onnistuu katon meikäläiseltäkin. Sitten me heitetään sinne vähän hajusteita. Tässä on vaniljaa. Tää on vaniljasokeria muuten ihan. Pistetään ne kanelia. Ja sitten meillä on tässä on anistakin. Aha. Tällaista. Mä pistän tätäkin. Semmoista. Katsotaan tykkääkö ne tästä vai eikö ne tykkää. Niin jos tehdäänkin särkien karkoti. Niin se voi olla karkotinta. Joo. No nyt siellä on 3 erilaista. Kaneli, anis ja vanilja. Niin, on täällä. Eli täällä on mulla semmosia vanhoja toukkia. Mä en heitä koskaan toukkia enkä toukkapurkkeja pois. Joo. Vaan mä heitän kaikki toukat aina pakkaseen ennen kuin ne mustuu. Joo. Eli kun mä ostan toukkapurkin, käyn pilkillä, niin mä heitän sen päivän 2 päästä mä heitän sen tonne pakkaseen. Joo. Ja ne säilyy siellä niin vaikka 2 vuotta nämä toukat. Näinpä. Ja heitetään tänne nyt ihan huvikseen sekaan niin näitä toukkiakin. Joo. Niin ne menee tuolla ihan kuule kuin väärä raha. Siihen voisi laittaa vaikka lisääkin vielä tuoksuja. Kanelia varmaan. Pistetään kanelia lisää sinne. Joo. Niin se saa ihan silleen. Oho, nyt lupsahti oikein. No mutta se saa varmaan haistaa ihan. Joo, kyllä siellä saa hajuja olla. Ja mä meinasin tässä, että laittaisinko mä tänne valkosipulimurskaakin, mutta en mä nyt laita sitä. Onko se joskus semmoista käyttöä? Olen. Mä oon laittanut valkosipuliakin. Ja se toimii. No ei ne ainakaan karkuun lähtenyt. Okei. Tää tuli jäykkää hyvää tavaraa. Tosta on hyvä pyöritellä palloja. Joo. On se hyvän näköistä tavaraa. Niin. Yes. Ja kyllä siinä tuoksua. Oh. Joo. Komeita on. Voilà. Siinä niitä on. Kyllä. Ei muuta kuin sit suunnataan kuule järvelle. Näin me tehdään. Jää on kirkas, kaiku kylmä. Talvi häältä valtikan vei. Särki uinuu jään alla, siika varoo verkon teitä. Mäski laskee, syötti kutsuu, reikä jäässä, koukku vartoo. Jään alla varjot kiertää, talven koura saalistaa. Kuka kuulee jään laulavan, kuka tuntee syvän viestin. Onko kalat, onko vesi, vai vain hiljaa nukkuvainen? Tässä on vettä semmonen, tää on semmonen alue nyt ensinnäkin, että mä oon käynyt tässä kyllä jo pilkillä muutamia päiviä sitten ja kyllä tässä kalaakin tällä alueella on. Ja tässä on vettä semmonen, sanotaan nyt 2-5 metriä, maksimissaankin 5 metriä tälle alueelle, mihin me nyt laitetaan nämä syötit. Joo.
taikka houkuttimet, ei ne syöttäjä ole. Ja tässä on vanhojakin reikiä, me voi avata näitä täältä. Sen verran on ollut pakkasta, että reikä on jäätynyt. Tässä on pari päivää, kun mä tässä olin pilikillä. Mä puotan tonne tämmösen. Näin, se ei tarvitse kuin sinne vaan lupsi. Sinne molskautta. Niin. Pannaan nyt vaan yksi. Joo. Kyllä sinne voi puottaa 2, jos haluaa. Mitenkä tätä sanotaan? Tää on semmoista esivalmistelua. Joo. Heitetään sinnekin, heitetään tosta toinenkin pallukka, niin siellä on 2 tavaraa. No niin. Ei muuta kuin eteenpäin. Meinaatko, että sä varmistelet tuolla kaupan tavaralla, että varmasti tulee? Eikä, kun tämä meidän oma tavarahan on paljon parempaa, mutta täytyy nuokin käyttää pois. Okei. Näinhän se menee. Niin. Mä oon tästä käynyt jo onkimassa ahvenia ja särkiä niin kissoille, ja tässä tein pari päivää sitten oikein kunnon ahvenkuko. Aha. Tuonne mä laitan vaan, kato nyt oma. Joo, okei. Mä paan tähän merkin, tässä on oma, kato. Tuohon noin. Siitä saadaan varmaan ne suurimmat. Selvä. Suurimmat saadaan tästä. Okei. Laitetaanpas tuohon nyt sitten tätä kaupan tavaraa. No niin. Tehdään tähän Erilainen merkki. me tehdään tähän vaikka V. Siinä on kaupan tavara. Selvä. Se hyvä testata, että Niin, millä tulee. se jumittaa. Vanha reikä on aina vähän semmonen, että se tahtoo jumittaa. Heitetään tuonne sitten oma pallukka ja kaupan pallukka. Mikäs merkki me tähän laitetaan? Pistä T. Täh? No pistä nyt vaikka T sitten. Mä teen ympyrä. No tee ympärä. No. No niin. Sitten sataa yöllä lunta, niin me ei tietä näistä mitään. Ei mitään. Mennäänpäs eteenpäin. Niillä on nyt aikaa siellä vaikuttaa ja ne siellä pikkuhiljaa kato liukenee ja sitä koko ajan sitä hajua tulee enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja niin ne voi se haistaa hyvinkin kaukaa. Aina se tuolla kato veessä liikkuu se. Niin. Ei vesimassa ole sillä tavalla, että se on niin kuin juomalasissa, että se ei liiku pätkääkään. Ei, virtauksiahan siellä Ei. menee. Kyllä se jonnekin suuntaan se hiljaa menee aina. Kyllä. Vaikka se ei ole iso se liike, mutta vuorokaudessakin tai puolessakin vuorokaudessa, niin se virtauksen liike, niin se voi olla muutaman 100 metriä. Mm. Se on niin hiljainen, että sitä et niinku huomaa etkä tiedä. Mutta nytkin kun on kato semmosia, tossakin toi on ollut auki tossa noin jo, toi kivikko. Joo. Mutta nyt siinä on sen verran ollut pakkasta, niin se on pikkusen rihneen siihen vetänyt tuohon niin aina kun sulla on pikkuinen auki paikka jossakin, niin se aiheuttaa virtausta. Kyllä. Ja aina jostakin laskee joku oja, joku joki, mikä aiheuttaa virtausta. Ja se tekee se isolle alueelle. Kohdalla tietysti se on isompi ja mitä kauemmaksi mennään, niin se niin kuin vaimenee. Mutta aina siellä on joku liike. Joo. Se on ihan saletti. Se on saletti. Jos mikä on varmaa, niin se on kyllä varmaa. No. No niin, meilläkään on ne houkuttimet siellä vedessä. Niin. Joo, meillä on nyt siellä, no niin kuin esivalmistelut on nyt tehty. No niin. Nyt lähdetään Iltapalalle ja iltapalalle ja huomenna palaamme sitten. lämmitetäänkö sauna. Mä oon tänään jo saunassa käynyt. Että... Joo, no ei munkaan tarvitse välttämättä lähteä tänään saunaan.
Niin. Mennään iltapalalle ja rentoutumaan ja huomenna Takas sitten. koukut teräväksi ja tullaan tänne. Hyvä. Toivotaan hyvää keliä huomiselle. Seuraava päivä on nyt koittanut ja nyt ruvetaan sitten pilkkimään. Toivotaan, että meidän houkuttimet on toiminut hyvin ja saadaan nyt sitten särkiä syötiksi. Noin. Vähän tuulee täällä, aika vilposta on. Sehän lupasi tälle päivälle tuultava ja auringonpaistetta. Joo, hieno keli muuten on. Joo. Tuuli vähän nyt on. Mutta ei täällä enää vissiin pakkasta paljon ole. Yöllä oli semmonen yli 12 astetta oli yöllä pakkasta. Nousko se niin korkealle? Nousi. Joo. Mutta se aika äkkiä aamusta putosi kyllä sitten, että sillä ei ollut enää oikeastaan mitään. Joo. Kun ennuste eka oli, että 10 asteeseen nousi. Joo. Noniin. Sitten availlaan noita reikiä. Joo, mitä eilen laitettiin noita syöttejä, niin avattiin noita reikiä, niin kierretään ne nyt ja avataan ne kaikki valmiiksi. Joo, ja sitten vaan pilkkiä perään. Niin. Ja puotetaan vielä jonnekin sinne tänne, niin me heitetään vähän vielä sinne pohjaa tätä syöttiä. Joo. Ei ole välttämättä tarpeen, mutta heitetään nyt. Maksimoidaan saalis. Mahdollinen saalis. Niin ja sitten tullaan tähän vielä joku toinenkin päivä, niin siellä on sitten Niin. sitä varten jää vielä. Nyt lähdetään kokeilemaan, että mitähän sitä sitten löytyy. Ja mä oon nyt viritellyt tuolla meille tämmöset. Täällä on ihan normi pystypilikki. Tää on hopea wolframi muistaakseni. Ei wolframi kun toi... No, en mä muista mikä se toinen oli. Ja sit mä oon laittanut tänne tämmösen keltaisen kellertävän morri. Särki tykkää yleisesti jotain keltaisesta. Joo. Näytä vähän tuohon lähemmäs kameraa Niin. vielä. Niin. Että tämmönen on yksi mikä on Joo. viritelty. Tää on ihan pystypilkki ja siinä on pikkunen tapsi ja siellä on sitten tää keltainen morri. Tässä on toinen peli millä kokeillaan. Eli tässä on ihan vastaavanlainen pystypilkki. Ja sitten tässä on ketjumorri ja siinä on tommonen useampaa väriä, mustaa, kellertävää, punasta. Ja me laitetaan tähän, mulla on nyt niitä vanhoja pakastettuja noita kärpäsen toukkia. Ja pistetään tänne nyt ensin toi toukka ja sitten kun saadaan eka kala, taikka sanotaan ensimmäinen ahven kun saadaan, niin sitten ruvetaan pilkkiä silmällä. Mä oon tykännyt aina sitä silmästä, se kestää pitkään ja Eikö särjen silmäkään? se on niin pehmonen. Jaa. Se on niin pehmonen, se tahtoo hajota se särjen silmä, mutta ahvenen silmä kestää. Okei. Tokihan se käy. Mutta täällä on näitä 2 vuotta vanhoja toukkia ja pistetään se tuonne vaan noin. Saat Mika valita kummanko pilikin otat. Ei ole väliä. Kumpikin käy. Niin. No tässä tää on tää ketjusysteemi, tää on niinku semmonen idioottivarma juttu. Idiootti varmaan. Niin. Se sopii meikäläisille. Sille ei jää koskaan ilman kalaa. Joo. Onko paljon luvattu? No, sehän nyt nähdään, onko se idiootti varmasti. Mä otan tän keltaisen. Joo. Jääkö se tälle vai myöksä? Mä voin mennä tuonne kauimpaan, jää sä tähän pilikkimään, niin Joo. sä saat näkee kameraltakin kuinka sä revit tästä, kato.
kalaa. Niin, kilokaupalla. Kilokaupalla kalaa. Mä laitan noi tonne. Se on kohta särjen kilohinta halpaa, kun ruvetaan mykittässä. Joo, ei se kauheissa hinnoissa muutenkaan ollut. Sä saat ottaa ton matalamman penkin, kun sä oot köykäisempi mies. Mä tuonne, ota sä se. Ja ihan pohjasta kokeillaan. Selvä. Pilkki pohjaa ja nostetaan 10-20 senttiä. No niin. Ai. Tästä se lähti. Se on pohjassa ja pikkusen rullataan sitä ylöspäin. Noin. Hyvä. Lukko kiinni. Ja se aika äkkiä näkee, että onko siellä. Joo, Jos ei se ota ihan pohjasta, niin sitten pikkusen nostetaan ylemmäksi. Ja selvä. Oliks tässä toukka? mä laitoin siihen, joo. Hyvä. Unohdin kaahtoa tossa kun laitoin sen. Kyllä täällä syö. Syökö? Syö, ei vaan saanut... Ei, kun onko siellä? Särki on, kato sellainen, että se vähän niinku nyppii vaan. Joo, kyllä täällä varmaan... Särkihän täältä tuli. No niin. Kato, se toimii. Tämähän toimii tää meidän homma. Avot kuule. Onks meillä 2 pulikkaa? Että... No, me keretään kyllä. Oliko sitä ihan pohjassa? Oli ihan. Joo. Särkihän on sillä tavalla, että joskus kun sä pilkit niinku ahvenia. Joo. Niitä saat ihan sieltä, että se 10-15 senttiä pohjasta. Ja nostat metrin pohjasta, niin rupeat samakin särkiä. Joo, kyllä mä tein tässä vaihon. Mä otan ton pois toi jo. Ei kun siellä ei ole taaskaan mitään. No, Miten se nyt syö koko ajan multa syöti? täältä tulee. No niin. Katsotaan onko... Särki. Joo. Pieni särki. Jäiköhän sinne? Kyllä tässä Oliko lisää särki? syö ainakin. Ei jäänyt. Ajattelin, jos olisit ahvenen saanut, niin mä hain sulta sili. Joo, ei ollut. Se oli varmaan särki, mikä yritti. Se oli semmonen pikkuhentonen. No nyt iski täältäkin. Nyt taisi jäähä. Täältä, no särkihän sieltä tuli. Särkihän se täältäkin tuli. Kun mä pienensin pistin sinne värikoukun vähän pienemmän, niin Joo. Särkihän se sieltä tulla tupsahti taas. joo, kyllä särkiä tulee. Kyllä mäskit toimi. Toimii. Täältä nää tulee. Paljon me näitä tarvitaan? Ei myy niitä välttämättä montaa tarvita. Mutta Mut meillä on vielä se tutkimus meillä on tässä vielä kesken. Tää on ihan tämmöstä hyvän kokosta särkeä. on. Sinne kuule laitettiinkin hyvät puurot, kun sä noin paljon sitä sun. Joo, No, nyt tulee täältäkin. okei. Siinä oli kaupan tavara. Mutta täällä on ahven. Noni, silmän sais sieltä. Nyt mä saan tästä silmän. Mä voin ottaa sen toisen silmän sitten. Eli siinä oli vaan sitä kaupan tavaraa, sieltä ei tullut kuin Niin tässä nyt ei ollut kuin se yksi ahven. ahven. Niin. Niin, sieltä ei tullut särkeä. Ei tullut särkeä tästä. Ja tuolta mun reiästä, missä on meidän tavaraa, niin sieltä tulee sukkanaa Niin särkeä. sä oot jo puolitusinaa sieltä onkinut niitä. Niin. Sitten täytyy vielä kokeilla viimeiseksi missä on molempia. Joo, ja kierretään sitten, katota. Ei täällä mitään mammuttiparveja ole, mutta kalaa kumminkin. Niin, mutta kyllä täällä nyt taisi jää sen verran painaa. Että...
Särki painaa. Kato, komia särki. Oo. Taitaa olla suurin kuule. En tiedä. On. No joo, voi olla. On komia särki. On. Mä saan vaan näitä sinttiä, ahvenia. No, me tarvitaan tää silmiä sieltä, niin No siinä on silmäkala. Mä väänsin sitä niskat nurin, niin se ei... se vaihto hiippakuntaa sitten. Kyllä. Katos sä. Sulla on särjet, mulla on ahvenet. Joo. No niin, Eikä vieläkään jäänyt. nyt on särki. Kato. Joo. No nyt jäi täälläkin. Sainpas. Tää mua huiputteli siellä. Joo. Nyt taisi tulla enkkasärki ehkä. Saman kokoinen kuin tuo äskenkin. Oliko? Pitääkö sä ihan pohjasta vai? Mulla kato, tossa on pohjassa. Joo. Nyt mä nostan tämän. No niin, nyt siellä on kala. Se otti pohjasta se kala. Siika! Oho! Kato sä, siika tuli. Harrekuut! Kyllä kannattaa mäskiä laittaa, kun siikoja tulee. Herran Jumala. Kato sä. Herra mun vereni. 0,5 kilon siika. 0,5 kilon siika. Näytäpä, käypäs kameralle muuten oikein näyttää. Siika tuli näin matalasta, ihan pohjasta. Puotin tän pohjaan tämän pilikin, niin napseutti siihen. Komea siika. No tämähän meni ihan yli odotusten nyt tämä homma. Meni. Tämä me pistetään kuule myös syöjään. Totta kai myös se syöjä. Pistetään se pannulle. Tänne ja vai tehdäänkö kraavia? Niin. Olipas muuten yllätys. Kato, kun mä puotin sen pohjaan, mä näytin sulle, että näin pohjassa. Niin oli. Niin se otti siellä pohjassa. Joo. Heti kun rupesin nostaa. No miltä tuntui, kun oli painoa vähän enemmän? No minä ajattelin, että siellä on kuule jättimäinen tuo särki. No kokeillaan vielä tuolta se, missä on niitä molempia. Niin Juu, totta kai. siirretään vähän kameran paikkaakin. Joo. Tää semmonen homma, mulla on tässä nyt, kato sitä kaupan sitä taikina-ainetta kuivana. Joo. Niin. Ihan tuommoista purua vaan. Joo, niin mä puotan tähän pikkusen tähän näin, niin sitten rapisee tonne. Ja tässä oli nyt niitä molempia. Tässä on molempia, niin Joo. mä ihan vähän puotan tätä kumpaakin reikää. Joo. Noin. Niin se siitä kato liukenee ja valuu tonne alaspäin sitä Joo. pikkuhiljaa. Katsotaan, onko sillä mitään vaikutusta mihinkään suuntaan. Tässä taitaa olla sit, onks tässä niinku... Joo, ei tässä sen syvempää. Ei oo. Tässä on mieluummin matalampaa. Juu, täytyy vähän kelata Joo. ylöspäin. Kato, meidän oma mäski taisi toimia kaikista parhaiten. Sehän oli aivan huipputuotetta. No se oli aivan huippua. Siiallekin maista. Joo. Tää on kyllä ihan hiljainen. Ei täällä ole meitä. Joo, ei tämmöisellä reijällä kannata kauan kökkiä kyllä. Siellä saa mäskit vaikuttaa. Niin. Meidän pitää mennä kalan luokse, koska ei se kala tule meidän luokse. Ei se kala tullut nyt meidän luokse. No nyt mä jätin ton tohon kuule kiinni, nyt kävi huono flaksi. Joo, oma mäski toimii parhaiten. Melkein tehdään niin, että siitä kun loppuu syönti, niin lähdetään tekemään koukkuja. Juu, voidaan tehdä. Joo, ei me tarvita enempää. Niin. Meillä on saalis nyt täynnä.